Voidaan tässä ottaa muutama sellainen kommentti tai kysymys, mikä on nyt noussut esiin täällä, niin ihan lyhyesti ennen kuin päästetään Hanne. Joo, haluan kiittää hyvistä esityksistä ja myös syksystä, joka on mahdollistanut sen, että on tutustunut erilaiseen työhön, eli sosiaalipuolen työhön, lastensuojelun työhön ja tähän liitosalueeseen. Mutta sitten haluaisin nostaa esille yhden asian. Tämä on ollut aika lapsipainotteinen. Ja kannan huolta nuorista, koska LAPEhan pyrkii ikäryhmään 0-23. Ja täällä on hyvin vähän puhuttu esimerkiksi siitä, ottaen huomioon, että olemme tekemässä sote-ratkaisua, jossa pyritään myös kustannussäästöön. Esimerkiksi niistä 30 000 hukassa projektin nuorista ja nuorista aikuisista. Ja nyt jos tehdään niin kuin kokonaisohjelmaa, niin me ei voida niin kuin pääasiassa keskustella 0-18-vuotiaista, vaan siinä pitäisi olla mukana myös sitten se yli 20-vuotiaiden osuus. Ja miten me kuntoutamme jo niitä 17-vuotiaita syrjäytyneitä. Kiitos Eila. Ja tämä on yksi niistä asioista, jotka jää nyt tavallaan tehtävälistalle tämän syksyn jälkeen. Meillä on aika monia teemoja, esimerkiksi päihdeasiat, aikuispsykiatria, maahanmuuttajien asiat, vammaisten lasten asiat. Meillä on oikeastaan tällaisia niin kuin erityiskysymyksiä pystytty tässä, kun me ollaan tavallaan semmoista niin kuin perustavaa geneeristä mallia tai sitä niin kuin perustoimintatapaa haettu. Mutta ilman muuta täytyy jatkotyövaiheistaan niin, että saadaan tavallaan tilaa näiden kaikkien tärkeiden näkökulmien ikään kuin mukaan tuomiselle tähän kokonaisuuteen. Mutta kiitos tuosta kommentista. Joo, mä Arja Ahonen lastahankkeessa tällä hetkellä erityissosiaalityöntekijänä. Niin mä nyt kuunnellut tätä, oikeastaan aamupäivällä tuli ajatus siitä, että näistä käsitteistä, mikä meillä vilisee ammattilaisilla suhteessa asiakkaaseen, yksi käsite esimerkkinä niin kuin tunnistaminen, niin me ollaan tavallaan tässä vuosien varrella niin kuin leimattu näitä tavallaan arkisia käsitteitä sillä tavalla, että ne on niin kuin, ne katsotaan niin kuin työntekijän näkökulmasta suhteessa asiakkaaseen, että sitä ei tehdä yhdessä. Et me puhutaan tunnistamisesta, niin se saattaa särähtää asiakkaan näkökulmasta, että minusta pitää jotain tunnistaa. Ihan samalla tavalla kuin tämä arviointikäsite, josta on puhuttu, että minua arvioidaan. Niin mietin tuossa aamupäivällä niitä, kävin synonymisanakirjaa, selailin tuossa, niin uusi kieli. Meidän täytyy niin kuin yhteinen kieli löytää asiakkaiden kanssa. Esimerkiksi jos on neuvottelu ollut, niin kysytään neuvottelun jälkeen asiakkaalta niin kuin sanalla tunnistaa, että mitä minä sinussa tunnistin. Vaan esimerkiksi sana oivaltaa, mitä minä työntekijäni oivalsin. Oivalsin vaikka sen, että tässä onkin ongelmasta kysymys, ihan eri ongelmasta kysymys, mitä mä ensin ajattelin. Että oivalsin sen, että tässä ei olekaan kysymys siitä, mitä mä ajattelin. Vaan nyt kun mä asiakkaan kanssa keskustelun, niin minä myös työntekijänä oivallan jotakin, mutta myös kysyn asiakkaalta, että mitä sinä oivalsit. Eli että myös tämä kieli kaipaa uudistamista. Joo, me ehkä nyt tässä kohtaa jatketaan.